Moi! Olisiko hetki aikaa puhua politiikkaa? Mä oon Valtteri Hartikainen, 31-vuotias perheenisä Nurmijärven kirkonkylältä. Mä oon ehdolla kuntavaaleissa Nurmijärvellä keskustan ehdokkaana. Nurmijärvestä pitää tehdä Suomen elinvoimaisin kunta. Se vaatii, että me ollaan Suomen paras paikka lapsiperheille, me ollaan Suomen houkuttelevin paikka yrityksille ja me ollaan erittäin kiinnostava sijoituskohde investoreille teollisuusinvestoinneissa. Lasten syntyvyys on romahtanut. Yhteiskunta on jo lähitulevaisuudessa merkittävän kestävyysvajeen edessä, eikä mene montaa vuotta, kun kunnat ja valtiot joutuvat tekemään valtavia panostuksia siihen, että lapsia vielä syntyy. Keusoten väestö ikääntyy kaikista hyvinvointialueista nopeimmin. Nurmijärvi on kohta suuren kysymyksen edessä. Me tarvitaan lapsia, jotta meillä on elinvoimaa ja tulevaisuutta. Kotihoidon tuen kuntalisä pitää kaksinkertaistaa ja jokaista syntyvää lasta kohti maksaa 10 000 euron vauvaraha lapsen perheelle. Lapsen päiväkotipaikka maksaa kunnalle 1000–1 300 euroa kuukaudessa. Kotihoidon tuen kuntalisä on Nurmijärvellä 200 euroa kuukaudessa. Jos me kaksinkertaistetaan tämä raha 400 euroon, meillä on silti lähes 1000 euron ero joka ikinen kuukausi per lapsi siihen, kuinka paljon me sillä säästämme rahaa. Meidän pitää olla Suomen paras kunta perustaa perhe. Ja siinä pitää luottaa siihen, että perhe itse tietää, kuinka lastenhoito heidän tapauksessaan on parasta järjestää. €10 000 euron vauvaraha maksetaan takaisin paitsi lisääntyvinä verotuloina, myös sillä, että yksi tähän yhteiskuntaan syntyvä lapsi tuottaa nettotuottoa elinikänsä aikana 100 000 eurosta 500 000 euroon asti, riippuen vähän elintavoista ja työurasta. Mutta 10 000 saadaan siis jopa 500 000 euron tuotto. Se kuulostaa jo sijoitukselta. Sen lisäksi yhteisöverotulo jaetaan valtion ja kuntien välillä ja jakoperusteena toimii kuntalaisten lukumäärä, kuntalaisten ikärakenne ja kunnan työllisyystilanne. 0–17-vuotiaasta kuntalaisesta tämä kerroin on 1,5-kertainen. Toisin sanoen, mitä enemmän Nurmijärvellä on lapsia, sen enemmän verotuloja me saamme. Nurmijärven työpaikkaomavaraisuus on 57%. Se tarkoittaa sitä, että lähes joka toinen meistä käy nukkumassa vain yönsä Nurmijärvellä ja teemme työmme kunnan rajojen ulkopuolella. Me vietetään liian suuri osa meidän lastemme lapsuudesta kehäteiden ruuhkissa. Me hoidetaan meidän kauppaostokset ja palveluhankinnat meidän työmatkojemme varrella. Eli me viedään paljon rahaa Nurmijärveltä ulkopuolelle. Osa-aikatyöstä haaveileva perheenäiti joutuu ehkä jättämään haaveensa sikseen sen vuoksi, että työmatkat kasvavat liian pitkiksi. Meillä ei ole vaaraa jäädä nukkumalähiöksi. Nurmijärvelle pitää houkutella lisää yrityksiä. Esimerkiksi Klaukkalan ohitustien mahdollisuudet pitää tutkia tarkkaan. Olisiko siellä mahdollisuus isolle yrityspuistolle tai vaikka suurelle kauppakeskukselle. Meidän tulee lähentää yhteistyötä Nurmijärvellä jo olevien yrittäjien kanssa ja myös niiden yrittäjien ja liike-elämän vastuuhenkilöiden kanssa, jotka käyvät vain nukkumassa yönsä Nurmijärvellä. Heillä on paras asiantuntemus ja tieto siitä, mitä meidän tulee tehdä, jotta he olisivat valmiita siirtämään yrityksensä Nurmijärvelle. Tämä tarvitsee kunnalta aktiivista aloitteen tekoa.
Kyse on kokonaisuudesta. Meidän tarvitsee houkutella yrityksiä, meidän tulee löytää heille ja perustaa heille toimitilat. Siihen samaan yhteyteen tarvitaan tuotantotilat ja siihen tarvitaan ja syntyy myöskin lounasravintoloita. Liikkumisen pitää olla yksinkertaista, parkkipaikkoja täytyy löytyä. Kun ensimmäinen tällainen saadaan toteutettua, tarkoittaa se, että Nurmijärvellä on jopa 1000 tai 2000 päiväkävijää lisää. Se voi houkutella meidän alueellemme uuden kauppakeskuksen, johon taas tarvitaan lisää työntekijöitä ja väkimäärä ja elinvoima sitä kautta lisääntyy. Fiksusti hoidettuna siitä saadaan aikaan positiivinen kehä, jonka päässä odottaa elinvoimainen ja hyvinvoiva Nurmijärvi. Suomessa on merkittävää uusiutuvan energian tuotantoa, joka houkuttelee ja mahdollistaa uusiutuvan energian jatkojalosteiden investoinnin Suomeen. Tällaisia ovat esimerkiksi datakeskus tai vetylaitos. Espooseen, Kirkkonummelle ja Vihtiin rakennetaan parhaillaan suurta datakeskusta, joka tulee nostamaan alueiden elinvoimaa merkittävästi. Vihreä vetylaitos taas tarjoaa mahdollisuuden siihen, että edullisesti tuotettu tuulivoima saadaan varastoitua tehokkaasti vedyn muodossa. Se on paitsi ympäristöystävällinen tapa energian varastointiin, myös liiketoimintaa, jossa liikkuu paljon rahaa. Energiateollisuus investoi juuri nyt Suomeen miljardeja euroja. Tällä hetkellä nämä rahat menevät naapurikuntiin. Suomessa on monta esimerkkiä kunnista, jotka voisivat jo nyt olemassa olevilla energiateollisuuden investointien tuomilla verotuloilla poistaa kunnastaan kunnallisvero. Nurmijärvi tarvitsee suurinvestoinnin, esimerkiksi datakeskuksen, vetylaitoksen tai tuulipuiston. Se tuo mukanaan ensin merkittävän kokoisen tonttikaupan, sen jälkeen rakennustyötä jopa 10 vuodeksi. Laitoksen valmistuttua se tuo tuotantolaitoksen työpaikkoja ja merkittäviä kiinteistöverotuloeuroja Nurmijärvelle. Energiateollisuuden hanke tuo mukanaan myös jatkoinvestointeja ja parhaimmillaan esimerkiksi datakeskuksen hukkalämmöllä voidaan lämmittää vaikka koko Nurmijärvi. Taloudelliset hyödyt ovat siis merkittäviä. Nurmijärvellä on kaikki edellytykset olla Suomen elinvoimaisin kunta. Se tarvitsee onnistuakseen kaikkea edellä mainittua. Hyvinvoivia nuoria lapsiperheitä, yrityksiä ja työpaikkoja sekä energiateollisuuden investointeja.